No niin, terve Seppo. Voi valtava, sieltähän se katsastettava kottero vihdoin saapukin. Ei muuta kuin peruttele tänne päin vaan. Aha. Siitä vaan pakkia päälle. Piip, varo sinne vähän kynnystä. Piip, siitä vaan. Aha. Piip. Ja siihen seis. Oikein hyvä. Vai tällainen kottero, joo. Mitäs? Minkälaista vuosimallia tää olikaan? No kuule, ihan 89. Aivan, niinhän sitä sanotaan, että ikävuodet on kuin matkamittari. Numeroita voi aina valehdella alaspäin. En valehtele. Hyvä, ja sitten nousee siitä. Hei, noin. Seppo, mitä tää nyt tapahtuu? Oikein hyvä, siihen. Ja sitten raotetaan pikkasen sitä konepeltiä, niin kurkataan tänne moottoritilaan ensimmäisenä. Siis... Olen nyt ymmärtänyt oikein, että sä aiot katsastaa mut. No voi valtavaa, totta kai. Kato, pakko tarkistaa, että etkä saa yhtä pahassa jamassa kuin polttopullo ei. No se on nimittäin ollut monta vuotta aivan romutuskunnossa. No toivon mukaan en oo. No ei, kun kyllä tää päällisin puoli näyttää oikein puhtaalta. Mites tuota kurkataas tonne? Joo, ei oo öljytkään tullut läpi. Oikein no. Hyvä. No niin, mites sitten tosta, kun testataan vähän? Ai pitäis... Joo, töötti toimii hienosti. Sekin on oikein hyvä. Sitten mites tää turvatyyny? No tää on kyllä nyt ihan pikkasen litteä, että semmoisen raskaampaan kalustoon sun ei kannata törmätä. Joo, en oo ajatellutkaan. Mites sitten, teepäs näin. Hyvä, ja sitten näin. Joo, vilkut toimii hienosti. Mites näin? Joo, ja hätävilkkukin toimii oikein hyvin. Sitten, katsopas tänne päin, niin tarkistetaan noin ajovalot. Joo, ihan tollaista pientä haritusta siinä näyttäisi olevan, mutta laitapas tosta pitkät päälle, niin tuota, mitäs sitten tapahtuu? Voi valtava. Valtava, no, vähän liian pitkä. No siitä tuli. Otetaan äkkiä pois, ettei kellään kiertokänki jäykisty liikaa. No niin, hyvä. Sittenpä tuota noin, niin kurkataan vielä toi sun takapuskuri, että missä Seppo, kunnossa. Onko se nyt ihan pakko te... Voi valtava. No mitä nyt? Tähän aivan valtava ja näyttäisi vähän repsottavankin pikkasen. No eikö varmana repsota? No ei se mitään. Mites, ootko nesteistä muistanut pitää huolen? Vettä olen juonut. No pissapoika toimii sitten kanssa. Se on hyvä, että joillekin toimii ja... Joillakin ei. No niin, lasketaan sitten siitä. Joo, no niin. Kyllä tässä sellainen tilanne on, että sä oot tuolta sisältä, kaikki on ihan ok, mutta yes. Tämä pinta ehkä kaipaa sellaista pientä päivitystä. Aha. Mutta ei mitään hämminkiä, tämä on kato täyden palvelun katsastusasema. Meillä polttopullo Eino tuolla toisen hallin puolella laittaa pinnan kuntoon, niin mene sinne vaan ihan rohkeasti, ei tarvitse. Okei. Niinhän meillä Tikkakoskilla aina sanotaan, että tofferin kori, se on vähän niin kuin wunderbaumi. Roikkuu ja haisee epämääräiseltä. Joo, ei mitään hämminkiä. Tää kestää saman verran kuin meikäläisen vaakamambo. Eli hyvin vähän aikaa. Hyvä. Siellä taitaakin ruveta ole valmista, arvoisa yleisö. Saanko esitellä? Tässä on auto Seppo ja täältä tulee Autoffer. Sitä sanotaan, että automiehet on vähän kuin viski. Parempi tuplana. Voi valtava! Autoseppo! Kiitos!